Suomi jälleen muiden maiden talousongelmien maksumieheksi? Siitä keskustelemme tänään. Tervetuloa suoraan lähetykseen. Kiitos. Kiitoksia. Paavo Arhinmäki, sinä olet Vasemmistoliiton puheenjohtaja. Tänään tämän Irlannin keskuspankin pääjohtajan lisäksi myös Irlannin valtiovarainministeri sanoi julkisuuteen, että kyllä se saattaa niin olla, että Irlanti ottaa apua vastaan. Tarkoittaako tämä nyt sitä, että Suomen pitää jo alkaa löysätä kukkaron nyörejä? No, eduskunta sitä päätökset tekee ja vasemmisto on sitä mieltä, että bonuksilla ja optioilla rahaa ahnehtineet pankinjohtajat pitää laittaa vastuuseen. Ei pankkikriisiä pidäkään ottaa tavallisten suomalaisten tai muiden maiden veronmaksajien niskoille. Kysymys on siitä, että pankkien pitää kantaa vastuu siitä pelistä, jota ne on pelannut. Eli mitä vasemmistoliitto tekee, jos Irlannista tulee nyt ehkä jopa muutaman päivän päästä avunpyyntö EUlle? Me tullaan tekemään samalla lailla kuin tehtiin Kreikka-lainan osalta. Tullaan esittämään vastustus, tullaan äänestämään asiasta samalla tavalla kuin 8 000 miljoonan euron takuista, joista eduskunta päätti ei vain Irlannille, vaan myös Espanjalle, Portugalille, Italialle viime kesäkuussa. Tullaan äänestämään vastaan ja yritetään luoda painetta siitä, että Suomi ei lähtisi tukemaan pankkeja. Me pyysimme tähän lähetykseen myös valtiovarainministeri Kataista. Hän ei tähän lähetykseen löytänyt aikaa, mutta jos katsotaan, mitä eduskunnassa tulee tapahtumaan, niin uskallan aika suurella todennäköisen veikata, että valtiovarainministeri Jyrki Katainen tuo lainapaketin, jossa ei ole mitään ehtoja. Kun Kreikka-paketista, Kreikka-lainasta päätettiin, sen jälkeen Jyrki Katainen sanoi, että me selätimme tai otimme niskalenkin markkinoista ja nyt nähdään, että minkälainen niskalenkki se on. Markkinat heiluttavat EUta. EU-mailla ei edes halua puuttua markkinoihin ja esimerkiksi Jyrki Kataisen puheet siitä, että takuita vaaditaan, niin ne on ollut keskustelua, jolla yritetään saada suomalaisia hyväksymään se, että tuetaan pankkeja, tuetaan valtavia optioita, bonuksia ottaneet pankkereita. Tosiasiassa niillä ei ole mitään pohjaa. Ne on EU-lainsäädännön vastaista, artiklan 125 vastaista. Se on pelkkää puhetta suomalaiselle yleisölle. Sehän nähtiin jo EU-kokouksessa, että näillä ei ole mitään tukea. Pankkejako tässä tuetaan? Irlannin pankkikriisi osoittaa selvästi sen, että Kreikan lainapaketti oli epäonnistunut. Siinä yhteydessä ei laitettu finanssilaitoksia, ei laitettu pankkeja kuriin, ei tehty kunnollista sääntelyä, ei Tobinin veron kaltaista varainsiirtoveroa, ei haluttu puuttua markkinoiden toimintaan. Ja niin kauan kuin tätä ei tehdä, euroalue menee kriisistä kriisiin, komein askelin, niin kuin Ismo Alanko on laulanut. Siitä on kysymys niin kauan, kun ei haluta puuttua siihen, miten markkinat pyörittävät maita. Nyt tarvitaan aivan toisenlaista sääntelyä, ja sitä Jyrki Katainen eikä hallitus ole ollut valmis. Olimmeko lainkaan samalla kyselytunnilla tänään, jolle valtiovarainministeri Katainen esitti Suomen tavoitteita ja Suomen lähtökohtia näihin Irlannin tukineuvotteluihin. Hän toi esille muun muassa tämän yritysverokannan alhaisuuden ja sen harmonoinnin tarpeen. Yhtään elementtiä, jolla puututaan markkinoihin. Meillä on myöskin valmistelussa tällainen rahoituselementti, jolla kerättäisiin veroja rahoituslaitoksilta. Ja juuri näin, kun me vakuutusta siitä, että tuoko hän tämän lainapaketin vain siinä tapauksessa, jos Suomi saa vakuuksia tai Suomi saa läpi vaatimuksia erilaisista finanssimarkkinoiden sääntelystä, niin Jyrki Katainen ei luvannut yhtään mitään. Tulos on se, että näitä ei tulla tuomaan eduskuntaan. Kysytäpä Eero Heinäluoma. Kysymys on siitä, että annettiin finanssilaitosten ja pankkien pelata finanssipeliä, ahneudessa kerätä voittoja, koko ajan enemmän, luoda kuplaa nostaa asuntojen hintoja. Kuka antoi? Poliitikot antoivat, keskeiset eurooppalaiset kokoomusjohtoiset poliitikot, jotka ei halunnut puuttua siihen että mitä markkinoilla tapahtuu. Ei haluttu laittaa sääntelyä. Nyt se pitää tulla. Muuten meillä seuraavana kaatuu päälle Espanja, kaatuu Portugali, kaatuu onko Italia. Pankit Euroopassa jo? Tässä nimenomaan tulee nyt ilmi se, mikä oli se kaikkein isoin ongelma Kreikka-lainassa keväällä. Silloin sen jälkeen, kun se ajettiin läpi porvareiden toimesta, eduskunnassa on nukuttu ruususen unta ja tehty mitään näille järjestelmille, jotka ajo Euroopan ja Amerikan nurin. No nyt sitten puhutaan vakuuksista.
Tämä on enemmän tämmöistä sumutusta Suomen kansan suuntaan. Nythän nähtiin esimerkiksi Euroopan unionissa, kaikki muut maat sanoivat, että ei mitään vakuuksia, tai miten ne voisi olla? Irlantilaisia laukkaratoja, satamia, miten me otetaan suomalaisen omistuksen, varsinkin kun pitää olla yksimielinen päätöksenteko, mikä tahansa maa veto-oikeuden vetää pois nämä vakuudet. Tällä vaan yritetään peitellä sitä, että itse asiassa kesäkuussa, kun eduskunnassa päätettiin 8 000 miljoonan euron takauksista, niin siinä päätöksessä itse asiassa jo hallitus ja Katainen sitoi Suomen kädet siihen, että ollaan lähdössä tukemaan Irlantia, Portugalia, Espanjaa, Italiaa. Tämä jatkuu niin pitkään kuin pannaan markkinat kuriin. Uskooko keskusta, että vakuuksia... Te olette ollut niin EU-uskovaisia ja hurraa huudoina ajoitte tämän EUn perustuslain läpi, niin siellä nimenomaan kielletään maita tukemassa toisia taloudellisesti. Nythän vedotaan artiklan 122 luonnonkatastrofiin. Ei pankkikriisi ole mikään luonnonkatastrofi. Se on eiköhän sillä puolella pöytää ajettu Suomi euroon ja tähän rahaliittoon. Pankkien aiheuttama, kapitalismin aiheuttama pöhötys. Mikä se teidän vaihtoehto on? Jos ette anna sitä lainaa, haluatteko, että tämä järjestelmä kaatuu ja voin antaa Petteri Orvolle. Tässä on 12 konkreettista kohtaa. Ei varmaan voida käydä läpi, mutta löytyy mun nettisivuilta, että kaikki voi käydä katsomassa. Ykkösasia on se, että pannaan Tobinin veron kaltainen varainsiirtovero, kunnolliset vakuudet. No mutta mä annan tämän Petterille ja muut voi tutustua siihen. Pidetään siitä eri lähetys sitten vielä. Mikä demarit mutta tämä osoittaa sen, että on vaihtoehtoja, vaikka tässä sanotaan, että vaihtoehtoja ole. Totta kai on vaihtoehtoja, jos niitä halutaan etsiä. Paavo, miten se vastuunkanto voitaisiin käytännössä toteuttaa? Miten pannaan pankit vastuuseen talouskriisistä? Jos ajatellaan Kreikan lainaa, niin siinähän ei pelastettu Kreikkaa tai kreikkalaisia, vaan saksalaiset ja ranskalaiset pankit. Nyt jos Irlantia lähdetään lainottaa, niin pelastetaan jälleen pankit, paljon brittiläistä omistusta. Kyllä ne, jotka ovat aikoinaan isot voitot isoilla riskeillä ottaneet, niiden pitää kantaa myös vastuu. Miten käytännössä? Ei voida sosialisoida kansan maksettavaksi tappioita. Käytännössä tapahtuu sillä tavalla, että kun pankkien arvo alenee ne riskiluotot, niin siitä pankit maksaa sen riskin, mikä suurissa sijoituksissa on. Ja riskisijoituksissa halutaan isoja korkoja. Pitäisikö tämmöinen rahoitusmarkkinavero ottaa käyttöön? Ilman muuta. Sillä saadaan avoimuutta näihin, saadaan kerättyä verotuloja ja sillä pystytään hillitsemään tätä peliä. Ja se kuvasti ehkä parhaiten Jyrki Kataisen kommentti, jossa hän arvosteli Saksan liittokansleri Merkeliä siitä, että julkisuudessa oli kehdattu tai varomattomasti sanottu, että suunnitellaan jotain sääntelyä markkinoille ja markkinat näihin reagoi. Tämä osoittaa sen, että keskeiset poliitikot on antanut markkinoille vallan, eikä yritäkään niihin puuttua. Ja tämä on se kaikkein isoin kysymys. Näitä kriisejä tulee toinen toisensa jälkeen. Irlannin jälkeen tulee Portugali, Espanja, Italia. Jos ei puututa siihen, että markkinat tekee jatkuvasti ylilyöntejä, kerää voitot ja kaataa tappiot.